Iltaa kaikille. Tässä illan pimeinä tunteina vähän ennen nukkumaan menoa, niin jäin pohtiin taas sellaista asiaa, mitä mä pohdin aika usein. Se liittyy jotenkin ihmisten kohtaamiseen ja siihen, että miten ihmiset arvostaa sitä kohtaamista ja tapaamista, mikä meidän välillä on, tai käsittelee sitä. Mä pohdin esimerkiksi semmosia asioita, että koska mun kalenteri on tosi täys, niin mun ihmisten tapaamiset on aina tavallaan jollain tasolla niin kuin luotava sinne kalenteriin ja vapautettava niille aikaa. Ja tietysti aika monella ihmisellä kalenterit on täys näinä päivinä, varsinkin niille, jotka pyrkii aika kovalla volyymilla eteenpäin ja jotenkin sitä elämäänsä niin kuin viemään sinne tahtotilan suuntaan. Eli tämä ei ole mikään niin kuin harvinainen ilmiö, että ihmisellä on kalenterit täys. Mutta mä mietin sitä, että miten sitä aikaa tavallaan, minkä sä toisille annat, niin arvostetaan. Että arvostaako ihmiset sitä aikaa, minkä sä löydät sieltä kalenterista ja luot juuri heitä varten, että sä pääset tapaamaan heitä. Ja mä tiedän, että muutama ihminen mun kaveripiiristä reagoi nyt aika voimakkaasti tähän hommaan ja mä voin kertoa, että tämä ei koske teitä. Mä tiedän, että te arvostatte sitä aikaa, mutta sille yleisellä tasolla, että kuinka ihmiset käsittelee tämmöisiä asioita ja ajan arvostamista. Mulle jokainen tapaaminen, minkä mä tapaan ja jokainen paikka, minkä mä valitsen, että mä oon esillä tai jokainen minuutti siitä, mitä mä teen, on jonkinlainen, voi sanoa jopa niin kuin arvovalinta. Mä valitsen siinä kohtaa sen sosiaalisuuden tai sen paikan, missä mä oon ja se on mulle jollain tavalla tärkeä tilaisuus ja tilanne. Mä valitsen myöskin ne työryhmät, missä mä oon. Ne on mulle tärkeitä aiheita, mistä tehdään jotain linjapaperia, niin kuin kiertotalous esimerkiksi. Ja mä valitsen tietysti myöskin sen, että mitä mä päätän vapaa-aikani viettää, että onko se lepoa, onko se opiskelua, onko se työtä, mitä se milloinkin on ja millaista työtä se on. Se, että mun vapaa-ajan täyttää paljon hallitustyöskentelyihin liittyvät jutut ja opiskeluun liittyvät jutut ja työhön liittyvät jutut tietysti, kuka luettelee mitenkin, mä koen, että kaikki 24 tuntia vuorokaudessa on mun vapaa-aikaa ja sitä mä täytän erilaisilla asioilla ja siitä vapaa-ajan menettämisestä, minkä mä teen, niin mä saan jonkinnäköisen korvauksen, joko rahallisen tai sitten se tulee siinä hyvänä olona ja semmoisena positiivisena asenteena ja semmoisena yleisenä hyvän olon tunteena. Toivottavasti vähemmän on niitä asioita, mitä joutuu pakosta tekemään. Tämmöisiä asioita mä pohdin tänä iltana. Pistäkää kommenttia alle tai viesteihin, että miten te arvotatte omia tapaamisianne ja omaa vapaa-aikaanne. Hyvää yötä kaikille ja huomiseen.